Matkustan ympäri maailmaa. Kaupunkaupu kuumu ja vaarikerho. Lähdemme nyt kanssa seikkailemaan ympäri maailmaa. Kerhossa tehdään kaikkea kivaa. Luetaan mummin tai vaarin kanssa. Syödään välipala. Leikitään ja lauletaan. Siellä voit osallistua myös arvoitusleikkiin, jossa matkustetaan ympäri maailmaa ja etsitään aarretta. Matka vie kylmiin ja lämpimiin maihin. Suuriin ja pieniin maihin. Jos valitset oikean reitin, pääset aarteen luo. Ja nyt saat arvata, mikä lähtömaa on. Matka alkaa NYT. Nyt! Tämä maa on mansikka. Sua mahto voittaa odottaa. Täällä asuu Nasima ja Chiki. Robi ja Nykäsen Matti. Muumi, mamma, joulupukki. Kaikki ovat siisti tyyppi. Matka jatkuu kerhossa. Maanantaina 5:30. Tule mukaan seikkailuun ja löydä arvo. Tervetuloa!